Tervetuloa Lauri Ankkurit Kankaanpään mailla otteluun lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi Kankaanpään voittotetuslyöntikilpailun jälkeen 1-2. Otetaan pelaajien kommentit ensin ja Kankaanpään ykköspalkittu Arttu Ruuska. Miten vetäisit pakettiin tämän lämpöisen ottelun? No siellä sattui kaiken näköistä molemmilla joukkueilla ja ei meillä oikein kestänyt jänne nyt tätä hellehaltoa, että niitä oli kyllä selvästi heikompia pelejä mitä aikaisemmin, mutta hyvä, että pystyttiin taistelemaan voittoa, vaikka näyttäisi, että vähemmillä kolmostina niin tänään selvittiin voittoa asti. Selvä. Ankkuri ykkönen tänään oli Tuomo Lönnmark. Miten Tuomo näit tämän ottelun omalta ja Ankkuri kannalta? No kyllä ulkopelissä tulee niin paljon typeriä virheitä, että ei kärsisi antaa vastustajalle niin paljon eteen. Esimerkiksi eka jakso. Junnu pelivirheitä aika lailla. Toinen jakso ihan ok. Ja sitten taas superissa vähän töppäätiin. Ei voi mitään. Selvä, kiitos. Pelaajat voi tässä vaiheessa lähteä veryttelemään. Siirrytään pelijohtajien kommentteihin ja aloitetaan Kankaanpään pelijohto johdosta Jukka Karttunen. Miltä peli näyttää? No kyllä niitä virheitä sattui eka jaksolla meillekin aika lailla, että ehkä siinä paikassa kun oli mahdollisuus pikkasen karata pitemmälle, niin sattui sitten kaiken näköistä. Ehkä eka jakso ratkaisu näkisin niin, että oli siinä, että ankkurit ei ollut ihan parhaimmillaan eka jaksolla. Ja sen sijaan meillä sitten kyllä niin kuin vaihtolyönnit, varsinkin kakkostilanteessa numerolla 3 Itävallalla, niin pomppuruudussa ensimmäisellä, niin se oli aika iso merkitys sille, että sitten päästiin rakentamaan siitä. Ja toinen jakso sitten, että vissiin ei yhtään onnistunut kakkosvaihtoa ensimmäisellä lyönnillä kaikki laittomia. Ja tiedätkö yhtään, mikä on se syy? No, ainakin Itävallon kohdalla niin oli kyllä väsy iski, että se on, mutta toki varmaan lukkarillakin, jos viittaat siihen. Ei, syötän korkeasti. No mennään eteen. No, laittomia kuitenkin. Sitten täytyy sanoa se, että meille on tosi tyypillinen peli, että toinen jakso hyvää peliä tai kohtuullista peliä ja toinen sitten niin kuin alta lipaa. Ja kahdella palolla korteilaiselta sitten kuitenkin aika hieno lyönti siinä lennolla kolmossaumaan. Ja kyllä se niin kuin osoittaa sen, että meillä jalka kulkee haastoilla, että otettiin jymyys pelissäkin paljon edestä pinnoja, vaikka hävittiin, niin luottoa siihen, että kyllä äärimmäisen tärkeät 2 pistettä meille, että varmasti seuraava semmoinen vedenjakajapeli on sitten meidän osalta tuolla viikon päästä lauantaina Kiteellä, että siinä sitten varmaan ratkaistaan, mihin suuntaan kukin menee. Selvä. Sitten Ankkuritten pelijohtaja Risto Ojanperä, miten näit tämän on? Lönnmark tiivisti ensimmäisen jakson 3 ensimmäistä juoksua, niin tulee niin lahjaksi kavereille. Sisäpeli hankalaa. Ainoat syötöt, mitä voidaan huutaa vääräksi, ne on ne, jotka menevät hietikkoon. Melkoista showta oli eka jakso. Toisella jaksolla sitten aurinkoa avuksi ja vähän muutama hyvä lyöntikin sinne sekahin. Niin kuin sanoin, että ei yhtään ainoa kakkostilanteen vaihtoa ensimmäisenä. Jos nyt 100... Pienehkö lukkari saa syöttää noin matalaa, niin ok. Ei siinä mitään. Selvä. Oliko... Sitten se, että ratkeaa, kun ne on pelit superissa vai kotarissa, niin ne on aina sellaisia tilanteita, että kotarissa lyödään ilman maskeja takatilanteeseen ja se on raakempaa peliä, mutta me ei hyödynnetty sitä paikkaa, mitä me piti hyödyntää tuohon takatilanteeseen ja siksi me hävittiin sen. Selvä, kiitos. Oliko lehdistöllä kysymyksiä? Selvä. Tilaisuus on päättynyt. Kiitoksia. Kiitoksia.